cappuccino, tuplana. Se lähti siitä, kun me ollaan yritetty harjoitella niitä kuvioita siihen. Kyllä mä oon melkein sydämen näköisiä juttuja siihen päälle saanut. Jotkut on vähän lihavempia, jotkut vähän laihempia, mutta kyllä se siitä. Se ei ole niin helppoa, mitä YouTube-video näyttää. Siinä pitää olla oikea taktiikka. Ehkä joku päivä vielä. Mä oon ollut Kallios baareissa. Mä ajattelin, jos mä pystyn olemaan siellä, niin ehkä mä pystyn hoitaa tän homman. Me laitetaan niiden päiväkäyntiin. En tiennyt Sodexosta ennen tätä. Joo, se on ehkä vielä vähän vierasta ihmisille. Moni vielä ajattelee, että opiskelijaravintoloiden yhteydessä olevat kahvilat on vähän semmoisia kanttiinityyppisiä, missä on jotain vähän ummehtunutta kahvia jäljellä vielä lounaankin jäljeltä. Eli sehän ei enää tänä päivänä pidä paikkaansa. Esimerkiksi meillä näihin uusiin kampuksiin on rakennettu jo ihan viimeisen päälle kahvilat, jossa myydään vastuullista kahvia vastajauhetuista pavuista ja tuotteet on leipurin tekemiä. Kahvila siinä missä muutkin. Täällä meillä on tarjolla espressoa, cappuccinoa, lattea, latte macchiatoa ja useimmiten valitsen kuitenkin cappuccinon. Tässä on hyvä yhteisönkin ja sitä painotetaan koko ajan, että pitääkin olla. Se perusarki töissä on kaikkein tärkeintä. Et voidaan tehdä vaikka mitä virkistystoimintaa, tarjota vaikka mitä etuja, mutta jos se perustyössä oleminen ei tunnu hyvältä, niin ei sitä millään poppakonsteilla pelasteta. Henkilöstö on yrityksen voimavara. Tässä on ollut kiva fiilis. Työtä pitää tehdä, mutta kuitenkin rento meininki. Jos joku meidän kanssa tulisi töihin, niin kuka nyt meidän kanssa ei haluaisi työskennellä?